se ei ikinä päästy asiakasta, jos on näin. Tässä on semmoinen päälääkkeet. Elikkä oot hyvin semmonen niin jämä. Tässä on siinä nämä sinun päälääkkeet, että jos nämä auttaisi niin sinun harhoentani ääni. Ja sitten kato kippoot silleen, että nyt suu auki ja otat vähän niin kiinni, että siellä on ja sanot nyt vielä sen. Joo, pitää ikään kuin olla sitten eri kulmasta vielä se. Joo, tervetuloa, että mä naurata. Me tarvitsen noita lääkkeitä. Noniin. Me tuun näin. Tässä olisi nyt nää sinun Mitä? Me taisi mennä kamerassa. Pitäis mulla vähän liikuta ylös? On pakko nostaa kamerasta sen vähän. Tässä olisi nyt nää sun päivällä. Ehkä nää ottais niihin ääniin sun päässä. Sitten on kippisiä kuva. On keneellisesti polkki. Inka vettä niin hyvin oikeesti. Vielä on paska. Nielusääninatu. Mitä? Nielusääninatu. Eihän se kaikki tarvii kuulua nielusäänen, jos se vaan näkyy. Niin vois pitänyt tehdä. Mitä? Mä ois pitänyt tehdä se. Niin nopeasti pitäis sylkästä näin, kun mä suulla annetaan. Nyt meillä on lisää jotain. Missä? Tuu! No niin nopeasti, että ne jää tongiin. Mitä niille? Ei se meidän kummaa tabletit. Ne jäi kiinni. No. Nopeasti sylkäse pois. Ei se haittaa vaikka yksi tulisi. Noniin. Nyt. Tuntuu vähän repulta. Oikein tipaa. No niin. Miksi se meidän tabletit? Ota ne kätteen. Enkä ota, no niin. Ei se näy, se ei näy. Ole paikalla, se oli äsken tarkka. No niin, siinä. No niin. Kuvittele vaan, että ne tulis sinne. Silleen ja avaat sen suurman takaisin. No niin. No niin, hei tässä on sulle nyt vähän lämmintä syötävää, että pikkusen Ei sun ei tarvitse sanoa yhtään mitään vielä. No. Eli jätät vaan sen siihen ja kävelet niinku tänne. Olevinna istumaan tuohon. Se rumiilus on ottanut tuossa koirahan. Koiran oksennusta. No niin. No niin. Nyt lopetan. Haarukka on muuten liian kaukana tuosta valasta. Niin, ja mutta frakielle. Musta enkä sä oot vieläkin vähän kylmissä. Sä oot Siinä takana, ja sitten kato kun Vipe siirtyy siitä pois, niin silloin sä oot siinä takana silleen puukkokäissä näin. Ja muistan, että silleen... Kuluta. Niin, laita just se puukko silleen niinku toisinpäin. No, eikö niinku sivuuttaa. Mutta laita se puukko silleen sivuuttaa, että se näkyy se niinku silleen se veitsi. Niin, elikkä... Näin. Niin. Kyllä taas tämmöisiä tajunnan vaikeuksia. No minä olisin sanonut niinku, että niinku lämpäyssuunnassa. Me Vipe vähän taaksemmas. Joo, me vielä vähän tonnemmas. Sinne. Tänne. Sinne mä siitä isket. Just siitä. Ja otat semmonen, muista sulla on se psyko-ilme sitten. Vitsi kun keskittynyt mennä siihen. Just tolle. Näytähän uudelleen vielä. Just tolle. Ja sitten Vipe lentää sen peiliin. Joo. Alright. Eli muista tulla siihen. Mie keskeytän kohtauksen, jos on huonon näköinen. Ja viimeistään... Heki valluu piasta. Ai jaa! No niin muista Virpi sitten kun menet siihen peiliin, niin on sellainen kunnon aito. Se vielä tämä... No, oo kunnon aito. No kato. Katsotaan, no kokeilu. Lähti. No, pitkälle. Ja tää näyttää niin lötöltä tuolla jalka. Laske ne jalat siihen. Se näyttää paljon paremmin. Laita vaan vähän vielä pidemmäksi näitä jalkoja sinne peremmälle koko juttu.
Elä ruttunut sitä yhtä kohtaa siinä mitään jalan taidetta. Se on hirveen löllyksi tuolta. Mitä? Virvi on niin vakarylliksi. No. Tää voi olla vittu tässä edessä, saatana. Joo, no. Kokeile. Ja lähti. Eikö mitä sen vämpyrys teki? Just noin. Mut laita se oikeesti aika lähelle suuta, että sä näet, että se on purasi sitten. Ei ole vahingossa kollata hampaa. Noniin, hei. Laita se lahkeeseen. Nosta sitä lahkeita ylemmäs. Ja oo siinä. Päätäs vähän niinku tännemmäs. Silleen se valossa näkyy. Noin, just noin. Ja nyt nosta pikkusen lyhyen kampaletta vielä ylemmäs. No siitä ja sitten revit silleen kunnolla, okei. Niinku... Miten me niinku... Mitäs mä repisin tästä tällaisen ja sitten purasisin? Saisin niinku tästä niinku tällaisen... Ei kun vedä koko köntti, kuuluu semmonen oikein semmonen ääni. Ja sitten oot silleen... Sitten... Just tommonen... Okay.